Terveestä! Tänään Shopkins Kamut tekee ensimmäisen videota. Mennään katsomaan. Eli siis ekana on tämmönen hieno drinkki. Koitan näyttää tämmönen. Tää on todella sepä. Joo. Tämmönen punainen Okei. No niin. Seuraavana on tämmönen donitsi ja se kimaltelee. Seuraavana on tämmönen kaali. Mä tykkään tästä tosi paljon. Mä sain tän Elsalta synttärilahjaksi eilen, kun mulla oli synttärit. No, mut kuten. Sitten muffinssi. Tai mikä tää on? Mä tiedän. Me ei tiedetä ainakaan mikä toi on. Tää on nyt Joku missä on pilli. Niin. Joku hieno. Mikä kimaltelee? Oho, minä ottaa jo yhden ennen. Seuraavana on tämmönen saippua. Kun tästä painaa, sieltä tulee tommonen tippa. Joo, ei voiskaan se ole. Tota ei saa pois! Tää on todella laasukaskin. Käy petseillä. Mä sanoin just laadukas. No, mutta kuitenkin. Seuraava. Sitten kai joku hammastahden tyyppi. Joo, se on hammastahden. Joka on tämmönen hieno. Se on tosi söpö. Ja se oikeesti toimii petseillä. Niin, tosi moni. Sitten tämmönen hieno kattila, minkä mä sain Elsalta myös synttärilahjaksi. Tää vähän kiehuu yli ja leikää, että se hikoilee. Se on ihan oh my god, mitä tapahtuu. Ja tämmönen tosi kiehuu. Ei myöskään. Ja nyt taitaa tulla se muffinssi, mistä me ollaan puhuttu. Niin. Tää on musta tosi kiva. Niin, ja kattokaa näitä. Siis on ihan niinku kivasti se on tällaiset kädet ja suu auki ja silleen tällaiset. Se näyttää ihan normaalilta. Kaikki muut näyttää hirveältä. Sitten tulee tämmönen laadukas mansikka. Tämmönen hieno mansikka. Ja katsokaa hänen hienoa suuntaan. Katsokaa. Näin. Tää on tosi hieno. Mä tykkään näistä kukista, mitkä tässä videossa on. Ja katsokaa hänen suuntaan. Katsokaa hänen suuntaan. Okei, ei vaskaan. No, mä tykkään tästä tosi paljon. Laadukas. Sitten tässä on jotain tämmösiä keksejä. Näin tummennetaan vähän tuota näyttöä, niin se näkyy paremmin. Keksejä. Ja siinä lukee vähän tarkenna. Oho. Mitä tuossa lukee? Mennään. Crackers. Ui! Se tippuu. Sitten tulee... Tippu kuin voi pakkaus. Hehe. Sitten tuli... mä tykkään tosta aika paljon myös. Tämmönen... Ottaisin mennäs vähän tänne päin. Tämmönen voi. Ja... Tänään ottakas vähän kirkkaammaksi. Tämmönen hieno voi. Siis se on ihme. Se oli oh my god, miksi? Mitä se niinku viitsi päästä? Seuraava on sinappi ja mä annoin tän siis Annalle eilen synttärilahjaksi. Niin, ihan niinku tän keksitty. Sillä on viikset tommonen, mikä ton lasin silmäuttu. Niin, sit voisi olla siellä ja kohta näkyykin mistä voi käyttää. Mä sain myös tän. Täällä on outo suu. Ei, mä sain sulta. Joo, kohta Anna näyttää. Sitten tulee vesipullo. Eikä luule, että on kirmavahtu, mutta ei tää on vesipullo. Koska siinä on tämmönen vedenkuva. Odottakaa, mä juon. Mä olin Antto. Sitten. Tää on kuulemma varmaan Annan lemppari tai jotain, mutta sitä sinappia voi käyttää tähän ja mä annoin sen eilen Annalle. Ja tälläkin on viikset. Ja tällä ei sitä reikää täällä. Niin se on erikoista. Noniin, näytän nyt sen naama. Tyhmä.
Eikö se tää tyhmä kamera kanssa? Katso, se tarkoittaa vain silloin, kun se on mun kädessä. Tämmönen. Ja sitten tulee jatski, josta mä tykkään myös tosi paljon. Sitten kun tää niinku horjuu vähän silleen niinku. Niin. Nyt se on silleen. Ja toi on kova. Tää on kova. Ja niin on tää nokkikin. Sitten seuraavaksi on mikä tää on? Kaakao. Kaakao. Niin, tämmönen kaakao. Sitten mä sain tän Elsolta. Mä en oo varma mikä tää on. Se on niinku vedenkeitin. Niin, vedenkeitin. Tää on tosi kiva. Noniin. Ja sitten seuraavaksi on harja. Tässä menee joku hius tälle ympärillä. Ja silki on kanssa. Älä tunge sitä ihan tohon eteen. Tämmönen niinku pelostaa lanka. Sitten tulee tämmönen jogurtti. Mä leikin tänään täällä koulussa joka paljon. Anna tuon. Et. Okei. Joo, näin. Tämä on todella kiva. Ja kiitos, jos katsoit meidän videon. Mä näytän, tässä lopussa näkyy ne kaikki silleen niin kuin hienosti. Jotka. Nyt me sanotaan tästä heippa, että... Joo, elikkä siis heippa!